järjettömän paljon rahaa. Ai sä menit sinne. Oho. Kotona ollaan. Mä en tiedä oikeesti mikä tota jätkää nyt vaivaa. Hän roikku mun tisseissäni kiinni tossa nyt yli puoli tuntia. Hän halus vaan olla mun sylissä lähellä. En tiedä johtuuko siitä kun ollaan oltu kipeänä. Vai mikä ihme juttu sillä nyt on. Mutta en päässyt tekemään itselleni aamupalaa enkä niinku mitään muutakaan. Et vähän ollut tämmönen niinku hankalampi aamu. Kello on yli 10 jo. Mä tosiaan vietiin Lassi kouluun. Ja nyt ollaan tässä kotosalla Toivon kanssa. Ja mun pitäisi nyt sovittaa noita mekkoja uudestaan, kun mä en oikeasti osaa päättää, että kumman mä niinku pitäisin. Ne on molemmat tosi nättejä. Niin mä koitan nyt saada sovitettua niitä, kun Toivo on vielä hereillä. Mä laitan sen kohta päikkäreille. Tosi kiva. Hetki sitten Toivo pudotti tämän mun kameran lattialle tuot keittiön pöydältä. Nyt ainakin vaikuttaa siltä, että tää toimii normaalisti, mutta siis se... Mä jähti tonne keittiön lattialle. Mä olin sellainen niinku... Otta... Ork! Ei ole vielä kertaakaan näin nimittäin tapahtunut. Tää oli nyt ihan ensimmäinen kerta. Toivon todellakin, että tämä toimii, koska mulla ei ole todellakaan varaa ostaa uutta kameraa, jos tämä menee rikki. Sen takia haluan tätä suojella ja varjella. Se on voimamiehen ruoka. Siitä saa rautaa. Rautaa. Nami, nami. Rautaa, rautaa. Ihanasti paistaa aurinko. Tosi kaunista. What a wonderful day. Sun is shining. Ja äitin kaunis lauluääni. Syö vaan toivon syö. Mihin sä nyt menit? Kuules. Apua. Äiti oli hetken katsomatta suun päin ja sitten sä kipet pöydällä. Hyvänä aika sun kanssa Toivo. Niin. Mä järjestelen noita tavaroita paikoilleen ja haetaan Lassi tässä välissä koulusta ja sit mä rupean imuroimaan. Ja jos voimat riittää, niin mä myöskin pesen lattiat. Ja pölyt täytyy pyyhkiä. Lattioitten pesu saa jäädä, jos en pysty. Ja älkää ihmetelkö, jos välillä kun mä puhun, niin kuuluu semmonen pillipiiparin ääni. Siis mun nenä viheltää. Mulla on välillä semmonen ongelma, että siellä on jotain nyt varmaan tuolla röörissä. Anteeksi vaan, ei ole varmaan kauhean mukavaa tämmöstäkin tietää, mutta... Mua hämää se itteni niin paljon, kun mä puhun ja hengitän. Ja sit välillä kuuluu se. Mun nenän niinku ujeltaa, niin mun on pakko sanoa siitä, koska se häirittää mua itteeni tosi paljon. Olen mainosten uhria. Tilasin jääkaapin järjestelyä varten tämmösiä. Rasioita ja purnukoita. Näin. Joo, nyt pysyy kuulkaa kasvikset tuoreen. Mä en muista kenen IG-tilillä tai jossain mä näin siis näitä
Klaas Olssonin näitä jääkaappiin laitettavia kasvis, hedelmä, yms, laatikoita. En nyt muista, kenen se oli. Mutta näytti niin kätsyiltä, että kyllä sorruin. Mä ajattelin, että saadaan tuonne jääkaappiin jonkunnäköinen järjestys ja tolkku. Niin halusin, että on kivemmän näköistä. Ja sit sen lisäksi, ja ne oli vielä klubilaisille alehintaan, niin mä otin paketille tämmösen oman rasian. Mua ärsyttää, kun meillä olisi paketti aina tuo pitkin poikin kaappia. Niin nyt me saadaan nekin nätisti tänne. Sit mä otin tämmösen, mihin voi laittaa kaikkea noit purkkeja. Tää niinku nousee tälläin kerroksittain ylös. Niin tähän saa nätisti sit kaikkea noita purnukoita sun muita. Mut mä näytän aika tarkemmin sitten, kun mä ehdin. Mä jatkan nyt siivoamista. Toivo? Ei. Ei. No niin, haetaan simuri. Tule. Haetaan imuri. Tule äitin kanssa. Saatit katsoa tuon rikkalapio jo valmiiksi. Niin. Saat äitin reipa sapulain. Vielä. Kyllä huomaa, että ei ole niin kuin vielä ihan 100% kunnossa, koska ottaa aika lailla voimille tämä riehuminen, ainakin tällä omalla tyylillä, joka on siis semmonen tosi reipas. Mutta mä imuroin vielä keittiöön ja sit pääsee vähän edes riloamaan. Vanhin tyttö tuli käymään, niin mä pidän pienen paussin nyt kuvaamisessa ja jatkan sitten, kun tuo neiti kesäheen, ai hänellä hikkinä pois. No sitten tulee vähän pidempi tauko. Mä yritän nyt olla hyvä tuleva vaimo ja tehdä ruuan, kun Niko tulee kohta töistä. En mä sitä valmiiksi ehdi saamaan ennen kuin hän tulee, mutta mä nyt yritän. Kun täällä on lauma noita lapsia, niin he saa luvan leikkiä keskenään. Isommat ja pienemmät. Tänään tehdään kanakerman kastiketta, kun tässä on viimeinen päiväys, siis viimeinen käyttöpäivä. Tääkin meni tosi hilkulle. Harmittaa oikeesti se, että noi päiväykset ei oo ton pidemmälle. On tosi vaikea niinku ostaa viikon ruokaostoksia, jos nouto on perjantaina, koska noissa ei missään niinku riitä se päiväys tonne. Ja mä en oikein tykkää siitäkään, että täytyy heittää pakkaseen. Joo, tiedän, että voi heittää pakkaseen, mutta mä en oikein tykkää siitä. Niin olisi kiva, kun olisi nyt päiväyksiä vähän pidemmälle. Meidän jääkaapissa oli viettää, että mä olin unohtanut vallan tämän päärynäkinuski jutun, mitä on jäänyt. Ja sit meillä oli torttutaikina levyjä, niin mä teen tästä nyt noita torttuja jälkiruuaksi. Mä muuten laitoin kyselyä yhteen paikalliseen juhlapaikkaan sähköpostilla. Kysyin ihan suoraan siis hintaa, kun siellä on niin kuin kaksi eri juhla-aluetta, niin siihen toiseen. Meillä olisi nyt ideana todennäköisesti pitää syksyhäät, eli ei kesällä. Mä oon syys-lokakuussa, eikä tänä vuonna, koska semmosia rahoja ei ole. Niin mä odotan nyt mitä he vastaa, koska mä oon semmonen talousihminen, että mun täytyy niinku tietää sit tarkkaan, että mikä se on se kustannus, ja sit sitä kautta lähdetään niinku suunnittelemaan eteenpäin. Mulla on niinku tosi tärkeää tietää se, että mitä se joku juttu maksaa, ja sit lähdetään niinku sitä kautta miettimään. Ei, menkää nyt pois siitä, kun täällä on kuulua. Mitä sä tykkää?
Meillä ei ollutko vihreitä salaattia enää, niin meillä on nyt sitten moisia ja paprikaa syömään. Oh, että mä otan näin vähän jäähtymään. Täällä tyttö tekee tota avokadopastaa. Hän tekee nyt omat pöperyt. Tosi kaunista. En jaksa käyttää siivilää. Mä pidän nyt pienen herkkuhetken, toivonut kun rattais päikkäret, tai siis Niko työntää sitä, kun se taas havahtuu. Mä lopetan tän videon kuvaamisen nyt tähän. Oikein paljon kiitoksia, kun olit mukana tällä videolla. Ja kommentoikaa videon alle, haluatteko te kuulla meidän suunnitelmista häiden suhteen YMS. Että onko semmonen aihepiiri, mikä kiinnostaa. Kovasti tässä äskenkin nimittäin mietittiin kaikkea jo. Näiden kohdalla veikkaan, että hyvin suunniteltu on, puoliksi tehty. Niin se vaan on. Mut juu, muista laittaa kanava tilaukseen. Morjes!